kovin paljon. Wow. Joo. Ja tuolta. Hienpina. Vau, wow, tosi hienosti. Hyvä. Ja aukaseppa, harjataan lisää. Joo. Hienosti. Hyvä. Kaikki hampaat harjataan. Hyvä. Tämä tahna maistuu hyvälle, eikö maistukin? Hyvä tahna. Hyvä. Lähteekö? Kyllä se lähtee ja sitten teidän pitää kotona harjata lisää. Joo, laitetaan sitten vielä tuo lääke tuohon, että ne pysähtyis ne reijät, mutta niin eihän ne nuo reijät tuolta enää mihinkään häviä. Joo, hyvä. Aukaseppa sitten. Oikein krokotiili isolle. Joo, jatketaan vielä. Aukase krokotiili isolle. Joo. Oi, onko tänne? Hyvä. Hyvä, hienosti mennee. Tosi hyvin. Ja sitten pitää kotona harjata myös nämä sisäpinnat, nämä täältä huolella harjataan. Hyvä! Tuonnekin on tullut alkava reikä. Hyvä! Otetaanpa sieltä ja tuolta ylhäältäkin pitää sisäpinnat. Joo, aukaset täältä. Joka ilta annat äitin tai isä harjata. Näin samalla. Joo.